Oras Nova on termostaattihana. Hanan vasemmalla puolella on määränsäätökahva, josta säädetään veden virtaama ja suljetaan hana. Hanan oikealla puolella on lämmönsäätökahva, jossa on myös lämpötilan rajoitin. Oras Novan hanaväli on 150 plus miinus 3 mm ja yhdistäjän kierre G3 neljäsosaa. Lämmin vesi kytketään vasemmalle ja kylmä vesi oikealle. Tulovesiä ei saa kytkiä ristiin. Roskasihdit asetetaan yhdistäjän muttereihin. Hanan yhdistäjän mutterin avainväli on 30 mm. Mikäli lämmin- ja kylmävesiputket ovat vaihtaneet paikkaa, löytyy Nova-termostaattihanoista myös malli tähän asennukseen.